23 kyydittää. B-ly. Tahdikasta, tahdillista ja tahdistettua aamua, päivää tai iltaa, aamupäivää, iltapäivää tai yötä, mitä näitä nyt on. Tämä on Heikelä ja Koskelo, 23 minuuttia. Minä olen Koskelo ja hän tässä vieressäni on Heikelä. Ruotsin poliisimellakat. Ja Ruotsin mellakat, joihin poliisi osallistui ikävin seurauksiin, niistä puhutaan tänään. Kuten myös siitä, jos olet aina halunnut olla amishi, joka asuu keskellä kaupunkia, mutta kuitenkin hieman alkeellisissa olosuhteissa, nyt siihen on hieno mahdollisuus. Kuinka ihanaa, että juuri sinä katsot tätä ohjelmaa, tätä on kiva tehdä teille. Kiitos siitä. Vinkka kavereillekin, jos tykkäät sisällöstä, niin tavoitamme puolet Suomesta, minkä jälkeen totaalinen dominanssi on varma. Niin prinssillehän luvattiin puoli valtakuntaa. Onko tämä nyt se kolmosvisa ja puoli valtakuntaa? Ehkä. Miten sun pääsiäisen menee tässä, niin kun pääsiäisen vietto sujui? Sä kysyt nyt aika suoraan ihan kuin lankulle, koska tapahtui ihme. Nythän meillähän on tässä ollut tällainen jatkokertomus, akvaarion salaisuus nimeltään. Ja mä en tiedä, muistatko, mutta kerrotaan nyt nopeasti, tapahtui viime jaksossa. Niin 18 sukarapua, yksi oli jäljellä, viimeinen mohikaani, iso musta, katosi. Missing in action. Epäilyksemme heräsivät, koska hän ei saapunut enää kotiin ruoka-aikana. Tulkintalinja oli monia, mutta suurin osa niistä tuntui päättyvän täystuhoon, kuolemaan ja epäonnistuneeseen akvaarion pitämiseen. Niin se on. Ja kuitenkin rikosta on vaikea epäillä. Ei ruumista, ei jälkiä. Et tilanne on vähän sama kuin taannoin Saudi-Arabian suurlähetystössä Turkissa. Totta. Jos muistat, siellähän tapahtui niin ikäviä asioita. Pääsiäinen, sehän on ihmeiden aikaa. Niin, eikö silloin Herramme Jeesus noussut kuolleista kolmantena päivänä ja aloitti sitten uuden elämän Isän Jumalan rinnalla siellä taivaassa? Jos saan näyttää sulle tästä ruudulta kuule, niin hyvät naiset ja herrat, ei musta leski, vaan musta läski. Ei, se on tehnyt palannut. Hän on palannut. Ihan kuin ei mitään olisi tapahtunut. Se on edelleenkin pikimusta. Se ei ole, tiedätkö, kun Gandalfkin kuolee niin kuin Jeesus, että palaa sitten eri värisenä, että harmaasta tulee valkoinen. Niin musta sukarapu on nyt jatkanut Mordorin mustana. No, aivan oikein, hän tunnustaa väriä. Ja oli hienoa nähdä hänet taas livenä. Nimittäin 2 viikkoa meni, ei mitään. Nyt siis salaliittoteorialthan vilisee tästä, että onko tilanne se, että nämä kaikki muutkin on elossa jossain keinotodellisuudessa tai rinnakkaistodellisuudessa. Ja sitten tulevat sieltä tuomitsemaan eläviä ja kuolleita. No tässä on ollut puhetta näistä toisista ulottuvuuksista, mutta kyllä siihen varmaan löytyy joku maalaisjärkeen menevä selitys, että sä et ole vaan lukenut käyttöohjelta taaskaan, että ensimmäisenä lukee, että älä sitten ihmettele, että sukaravut ovat puolet vuodesta piilossa hiekan alla tai vastaavasti. Joo, ne lähtee talveksi etelään. Ehkä siinä on se, mutta siis tällainen iloinen tapahtuma perhepiirissä meillä. Siis pääsee se ihme, ei vähempää. Kyllä, kyllä. Ei laisinkaan vähempää. Mä kysyn itse asiassa senkin takia, että miten sun pääsiäinen suju. Joo. Mä halusin varmistua, että se ei ole mennyt mellakoidessa, jotta ei. Me voidaan käydä keskustelua tästä aiheesta ilman, että sulla on osallisuutta. Ei joo, mulla on alibi. Olen ollut koko lailla, toki dekadenttisessa ympäristössä, onhan kyse minun yksityiselämästäni, mutta yhtä ehtoollista aamusta iltaa ihan niin. Kristillispäissä olet vetänyt. Just niin. Mutta et ole Koranin poltosta kuitenkaan hermostunut. Mulla on ihan sama. Polttakoot kuka mitä haluaa, siis. No niin kuin yleisemminkin. No, niin, siis ei ole silleen palakaan kiinni. Että. On se liberaali. Niin, siis en ymmärrä. Ruotsissa äärioikeisto herra Rasmus, mikä Paludan. Paludan, eikö se ole? No Paludan. Eikö kaikki Rasmuksia siellä Tanskamaalla, ainakin kaikki Rasmukset, anteeksi, kaikki tanskalaiset, joita mä olen tavannut, niin ovat siis Rasmuksia. Joo. Sitten se lausutaan Rasmus. Mutta se on siis Paludan tämä Paludan mies, joka on luonut siis poliittisen uransa polttelemalla näitä koraaneja. No eihän siinä. Kiva harrastus sekin varmaan. Nyt hän tuntui olevan kovin provokatiivisella päällä. Kaveri on perustanut aiemmin äärioikeistopuolueeksi haukutun järjestön muutaman vuosi takaperin. Ja nyt sitten, mä en tiedä, onko tämä nyt pääsiäisen pyhien juttu vai mikä häntä risoo, mutta
Näistä on nyt sitten tehty numero ja se ei kaikille maistu. Se on varmaan vähän semmoinen homma, että kun sä sytkäät ekan koraan, niin saat ison kohuaikaa. Mutta Tanskassa ne on ruvennut jo vähän haukottelemaan. Sitten vähän kyllästyttää se homma. Sitten mikä tämä jätkä nimi on? Rasmus Paludan. Paludan. Niin. Hänen katse kääntyy sitten pohjoiseen, että tuollahan on neitseellinen Ruotsi täynnä muslimeja. Niin. Et siellä ei ole vielä sytkätty Korania julkisesti, niin sitten onnistui painamaan nappia. Aika hyvin sai aikaan kunnon mellakat, jotka ristetty aika nopeasti käsistä ja levisi moniin kaupunkeihin jatku monta yötä. Ja siellä on siis poliisit sanonut, että ne eivät koskaan nähnyt vastaavaa väkivaltaa, ovat epäileet, että oli tarkoitus tappaa poliiseja. Johonkin liikkuva bussi oli kiskastu joku polttopullon tapainen. Ihan siis sikamaista touhua. Ja Twitter, joka yleisesti ottaen täynnä hyviä videoita, niin siellä oli kaikkea just semmoista niin kuin yleistä älämölöä, että jengi ahdistelee poliiseja, jotka aina Ruotsissa näyttää kumman pelokkailta. Ne on aina perääntymässä. Mm-hmm. Ja sitten mielenosoittajat huutaa niille. Sitten joku heittää sieltä takaa ison kiven, joka osuu suoraan mielenosoittajaa päähän. Ai. Tällaisella matskulla on nyt sitten joutunut altistumaan kesken pääsiäistä. Joo, mä katsoin kanssa näitä. Kyllä poliisiakin osui kiviä aika hyvän kokoisilla murikoilla. Että oli, siellä oli pleksit mennyt rikki ja veressä. Se on ihan siis sietämätön. Siis vähän enemmän niin kuin muistutti kuulan työntöä kuin kiveheittoa. Siis tavallaan sen kokoisilla stemuilla. Joo. Niin aika epäkohteliasta sanoisin. Härski meininki, ja siinä otettiin varmaan niin kuin vähän niin kuin mittaa siitä, että millä säännöllä pelataan. No, liberaalisissa länsimaissa on sallittua loukata ihmisten uskonnollisia tunteita, muun muassa polttamalla Koranin kopioita. Niin. Ja raamattuja, ja mitä nyt ikinä lystääkin. Ja tämän asian suhteen nyt tietenkin pitäisi olla niin kuin aika kristallikirkas meininki, että se nyt on täällä sallittua. Ei se tyylikästä ole tai kauhean maukasta ruveta loukkaamaan ehdon tahdon toista pyhiä asioita, mutta se on sallittua, se on laillista. Siihen ei ole soveliasta vastata väkivallalla. En tiedä, mitä sun mielestä tässä pitäisi ajatella tästä kaikesta? No, sen mä tiedän, että Suomen mediat ainakin tästä veti johtopäätökset kovinkin nopeasti. Joo. Ja näissä on semmoista jännää tilttausta mun mielestä havaittavissa, että Hesari otsikoi, että mellakointi jatkui Malmössä ihmisten vastustaessa äärioikeistolaisen poliitikon tapahtumaa. Yle otsikoi, että mielenosoittajat vastustivat äärioikeistolaista poliitikkoa. Maikkari otsikoi, että mielenosoittajat aikoivat polttaa Koranin ja aiheuttivat mellakan. Tuossa viimeisessä oli niin kuin vaihtunut, että ketkä on mielenosoittajia, ketkä ei. Joo. Eli siis syyhän on tietysti Koranin polttajan. Vai? Äärioikeistoa. Tässä selvästi niin kuin nyt pidetään syyllisenä siihen, että Ruotsi palaa. Ja tämä nyt on siinä mielessä aika erikoinen tulkinta, että se on vähän sellainen, että mitäs läks kikkelis kokkelis. Joo. Vaikka pitäisi olla ihan selvää, että siinä ei ole loppujen lopuksi mitään laitonta. Jos valelet, sanotaan nyt vaikka navetan bensiinillä, ja sen jälkeen ensimmäinen, joka tulee sisään ja sytyttää esimerkiksi kynttilän tai tupakan, niin ketä sytytät, tai ketä syytät talon palamisesta? Mm. Onko todella nyt niin, että se, joka ruutitynnyrin vieressä ensimmäisenä, koska siis spedehän löytyy aina, että jos meidän yhteiskuntajärjestys perustuisi siihen, että kukaan ei ole idiootti, niin anteeksi vaan, ei olisi mitään järjestystä. Että meiltä löytyy aina ihmisiä, jotka haluaa käyttäytyä tällä tavalla inhottavasti nyt vaikka toista uskontokuntaa kohtaan. Ja mä oon kyllä sitä mieltä tällä niin kuin pahkasian kasvattina, että jumalauta, siihen on oltava oikeus. Joo, se on vähän sellainen vanhan kunnan tuomiojalainen argumentti, että jos Ukraina ei olisi provosoinut Venäjää, niin ei varmaan olisi tullut sotaa. Tai jos Suomi ei olisi provosoinut Neuvostoliittoa 1939, niin oltaisiin vältytty siltä ikävältä sodalta. Eli vanha kunnon liian lyhyt hame päällä keskellä yötä argumentti, jossa sitten kyllä, joo, tehdään tämä ikään kuin syyllisyyden siirto. Ja tässä tapauksessa nyt sitten jätetään huomiota se, että ei toi nyt ole ihan sopiva tapa reagoida, ja länsimaissa kun vapaudet on aika tärkeät, niin niitä pitäisi sitten muistaa kunnioittaa ehkä myös mediassa. Joo. Koska mun analyysi on se, että me pidetään näitä harvinaisia vapauksia luonnon tilana. Ja me unohdetaan täällä siis toimittajat. Et ei ne ole itsestäänselvyys. Et kyllä niitä pitäisi osaa myös puolustaa ja pitäisi ymmärtää, että minkä päälle tämä rakentuu, tämä hyvinvointi, mikä meillä täällä on.
Ja se on ihan varma, että se ei rakennu uskonnollisen kiihkoilun päälle, mitä taas sitten nämä vihaiset maahanmuuttajataustaiset muslimit edustivat. Ja sitten samaan aikaan siinä on varmaan ollut aika iso määrä sellaista tietynlaista, niin kuin tiedätkö, niin kuin rikollista sentimenttiä, sitä, että on kiva vaan panna paikkoja paskaksi ja tapella poliisin kanssa. Että sekin on varmasti siinä läsnä, mutta että kyllä se niin kuin kiertyy nyt tämän uskonnollisen kysymyksen ympärille. Niin, jalkapallootteluunkin. Monta kertaa sellaiset ihmiset, jotka eivät niin välitä pallon potkimisesta, niin saattavat ottaa osaa etukäteismellakoihin ihan vaan sen takia, että tuot tulee FC Lahden fanit hakataan ne. Siis tyyliin aika sellaista, niin kuin, en mä tiedä, 14 V-Stacellä tyyppistä elämänkatsomustahan tämä vaatii, että pikkasen mutkot suoriksi. Jos jatketaan mediakriittisellä otteella, niin mitä näissä otsikoissa sitten niin kuin tapahtuu? Ei nämä nyt varsinaisesti niin kuin vääränä mitään todellisuutta, mutta enemmänkin on kyse siitä, mitä ei sanota ääneen. Ja tässä me törmätään mun mielestä ideologiaan, jossa on sallittuja sanoja ja sitten semmoisia sanoja, mitä pitää välttää. Asioita, mitä ei pidä nostaa esille. Et kaikesta voi aina syyttää rakenteellisia ongelmia, mutta on tiettyjä asioita, mitä sanotaan. Tämä valkoisen miehen vikahan tämä on. Siis jumalauta kaikkea meille, .fi. Ensinnäkin islamia ei mainita, vaikka Korani mainitaan. Ja sitten mellakoitsijoita erehdytään kutsumaan mielenosoittajiksi. Perustuslaki suojelee mielenosoittamista, ei mellakointia. Mellakoitsijoiden taustaa ei mainita laisinkaan. Eli se, että tässä on nimenomaan vastakkainasettelu, missä on maallistunut ruotsalainen yhteiskunta ja sitten muualta tulleet vaikutteet. Niin tämä on niin kuin aika selvä ja ilmeinen. Joo. Mutta tämä halutaan nyt ohittaa syystä, johon voidaan kohta mennä. Ja mun mielestä se, mitä tässä itse asiassa tapahtuu, on se, että niille mellakoitsijoille, maahanmuuttotaustaisille ihmisille, jotka heittelee kiviä siellä, niin niille ei sallita toimijuutta tässä laisinkaan. Vaan heidät esitetään ikään kuin luonnonvoimana, joka mekaanisesti reagoi ärsykkeisiin. Et jos joku uhkaa standardilla Korania, niin sieltähän tulee kasvot verille heti ja kivet lentää. Ja niin. Tällä tavallahan vähän niin kuin annetaan sellainen kuva, että ollaan tekemisissä jonkun alemman standardin otuksen kanssa, jolla ei olekaan vastuuta enää itsestään. Joo, eikö tälle ole nimikin, että on niin rasismi? Joo, mutta tämä perustuu tämä koko Woken käänteisrasistinen käytös on se, että riippuen ihoväristä, seksuaalisesta suuntautumisesta tai muutoin, niin kuin ihmisen, en mä tiedä, niitä on erilaisia nurkkia, mihin ihminen voidaan työntää, mutta sehän sisältää sen ajatuksen, että tämän värinen ihminen ei ole itse kyvykäs hoitamaan omia asioita, sen takia meidän pitää ikään kuin tasoittaa hänelle tietä, joka on helvetin rasistinen ajatus kuitenkin. Tarvitaan tätiyhteiskunta pitämään kädestä kiinni, jotta ihminen voi lopulta saavuttaa täyden aikuisuuden, vaikka 45 vuoden iässä, että siihen asti hän on enemmänkin toiminnan kohde. Hei, välikommenttina tähän, ennen kuin jatkat mielenkiintoista tulkintaa, niin toihan on... Tuossa sä oot tavoittanut mun mielestä sen, vähän sen ytimen, että media on aika vaikea sillä kritisoida aina siitä, mitä se kirjoittaa, mutta se on vähän niin kuin tuommoinen valtamerellä menevä sukellusvene. Jos se on varsin moderni, niin se on tavallaan niin äänetön, että sitä ei pystytä potkuriäänistään näiltä mistään muustakaan tunnistaa, niin silloin on tärkeää katsoa sitä kohtaa valtamerestä, mikä on täysin äänetön, koska siellä todennäköisesti se on se sukellusvene. Niin tässä on vähän samanlainen juttu, että mediaa tarkastelemalla oikeastaan se, mistä ei kirjoiteta, niin se on se, missä sä huomaat tavallaan sen, että ahaa, tässä on joku agenda. Et otat minkä tahansa esimerkiksi vaikka nyt tämän COVID-käsittelyn, miten tehdään niin kuin juttuja minkälaisista keisseistä, ja sitten taas toisenlaisista keisseistä ei tehdä ollenkaan, ikään kuin niitä ei olisi olemassa. Että. Hiton kova esimerkki toi sukellusvene. Niin, mutta se on. Ihan napakymppi. Samalla tavalla bongataan muuten mustia aukkoja. Etsitään taustasäteilyä. Kyllä. Ei itse asia, koska sitä ei voi nähdä. Joo. Mä mietin tuossa vaan sitä, että jos otetaan toimijuus pois aikuiselta ihmiseltä, kun koko niin kuin länsimaalainen oikeusvaltio perustuu ajatukset, että kun sä nyt oot 18, niin sit sä oot täysvaltainen jäsen, ja silloin sulla on toimijuus. Ja sit jos sulla on alentunut toimijuus, että sä oot vaikka holhouksen alasena tai jossain muussa sellaisessa tilanteessa, niin sit sulla on eri säännöt. Esimerkiksi jos sä oot Michael Schumacherina. Niin. Niin jos otat ihmiseltä toimijuuden pois, sä riistät sen puheen tasolla, niin silloinhan sä nimenomaan toiseutat sitä ihmistä, sä työnnät sitä kauemmas, sä erotat me heistä. Ei juuri näin. Ja usein kun puhutaan syrjäytymisestä, niin vasemmisto tykkää sanoa, että heidät on syrjäytetty. Eli ikään kuin aktiivisesti joku on työntänyt heidät marginaaliin.
Et jos Jeppe juo tai hakkaa perhettänsä, niin kyse on yhteiskunnan rakenteesta, yhteiskunta on syyllinen. Tähän kun se tapa, millä ajatella. Niin eikö toi nimenomaan nyt tämä toimijuuden riistäminen ole sitä pahinta syrjäyttämistä? Ja nyt tämä on varmaan se tapa, millä tämä ongelma itse asiassa on osittain tuotettu. Oltu valtavan sinisilmäisiä, siis hölmöjä, ja sitten toisaalta niin ideologisia, että ei ole ymmärretty, että tehdään karhun palvelusta koko yhteiskunnalle käsittelemällä näitä asioita. En mä usko, että epäkäsittelytavalla. Mä en usko, että on vieläkään on niinku selkeää, että ikään kuin tästä olisi joku herännyt, niin kuin huomaat ja itse tuossa just otit esille. Että vuonna 1848 ilmestyi eräs merkkiteos, jossa kerrottiin, että on kahdenlaisia ihmisiä, on sortajia ja sorrettuja. Ja kun otetaan sortajat pois yhtälöstä ja viedään heidät jonnekin esimerkiksi leirille tai tapetaan, niin sen jälkeen kaikki on Goldilocks. Ikään kuin kaikki leijonat syö ruohoa sen jälkeen. Neuvostoliitossa oli vahva teoria siitä, että rikollisuus on porvarillisen yhteiskunnan syöpä. Kun muutetaan yhteiskunta sosialistiseksi, niin tällaiset lieveilmiöt, kuten rikollisuus tai alkoholismi, niin ne katoaa. No, tiedetään, että ei se nyt ihan sit niin mennyt. Mutta toi on erittäin tärkeä havainto, mikä sä teit, että aika usein, kun tulkitaan sitä, millä tavalla ideologia näkyy, esimerkiksi toimittajien työssä, niin pitää lukea niin sanotusti piilotekstiä, eli rivien väleistä, ja keskittyä siihen, mitä jätetään sanomatta. Tämä nyt tämmöisenä niin kuin medialuvun ohjeena kaikille. Joo, aika hurjaa kaiken kaikkiaan. Nyt mä ymmärsin, siis jos vielä summataan tämä Ruotsin mellakat, niin siellä on ihmisiä loukkaantunut aika tavalla. Epäillään, että on yritetty murhata poliiseja, tosiaan polttopulloilla ja muuta, niin en mä tiedä, niin kun, mikä tässä on seuraava steppi, että kuinka kauan tätä katsotaan ennen kuin tuonne laitetaan niin kuin ikään kuin armeijakadulla, vai mitä helvettiä tässä pitäisi tehdä nyt sitten asian suhteen? En tiedä, mutta mulla olisi sulla vähän suurempi analyysi. No. Jos katsotaan sodan jälkeistä Eurooppaa, 60-luvun radikalismista eteenpäin, niin sitä määrittää tietyt piirteet. Sosioliberalismi esimerkiksi, vahva humanismi, empatian painottaminen, ihmisoikeuspainotukset ja semmoinen tietynlainen niin kuin yhteiskuntamalli, joka on tuottanut vaurautta. Se tuotti Euroopan unionin nykymuodossa. Mutta siinä on myös sellaista mahdollisuutta, että se on tehty niin kuin, vedetty niin överiksi. On synnytetty ikään kuin tämmöinen tätiyhteiskunta, jossa ei enää muisteta, että esimerkiksi lujuutta ja jämäkkyyttä tarvitaan tietyissä asioissa. Ja nyt tämä Venäjän törkeä hyökkäys Ukrainaan on osoittanut sen, että se aikakausi ei ole ohi, jolloin joskus tarvitaan kovia keinoja. Niin jos me ajatellaan, että se sellainen niin kuin hyvin pehmeä empatian kautta lähtevä naivius, joka sitten johtaa sinisilmäiseen politiikkaan, niin on ehkä Ruotsissa selvimmiten näkyvissä. Ratkaisu tähän tilanteeseen, että Ruotsin pitää löytää uudestaan lujuus siihen yhteiskuntaan. Ne perääntyvät poliisijoukot on väärä signaali. Ja sanonpa senkin, että jos tultiin sellaisesta, tiedätkö, toksisesta maskuliinisesta maailmasta, missä niin kuin kaikki asiat ratkaistiin aseella, ja sitten todettiin, että kokeillaanko jotain ihan toista reseptiä, mennään sinne feminiiniseen pehmeyteen, niin ei sekään näytä toimivaan, vaan kyllä me helvetti tarvitaan se synteesi, missä on ensinnäkin ihmisoikeudet, humaani näkökulma, mutta sitten myös kyky ylläpitää sitä turvaa, ja se vaatii lujuutta. Haluaisin vaan feministinä tässä muistuttaa, että siellä suurin osa näistä mellakoitsijoista oli miehiä, ja miehet vaan, poistamalla miehet, niin ei ole tätäkään ongelmaa. Poistuu kuin rikollisuus Neuvostoliitosta. Mutta nyt mulla sulle kämppä, kun meillä on tässä hyvin aikaa. Nimittäin harvinaista herkkua on se, että paraattipaikalta Helsingin Kalliosta saa alle markkinahinnan tehokkaita neliöitä. Tämä kiinnostaa mua, koska mä oon ehtinyt pitkään tällaista vaihtoehtoa. Toisella linjalla olisi kuule 43,5 neliötä, tuommoisen 5 000, reilu 5 000 neliöhintaan. Dilemma on vaan se, että tämä asunto on aika pitkälti alkuperäisessä kunnossa, mikä tässä tarkoittaa vuotta 1910, varmaan sähköt vedetty pikkasen ehkä myöhemmin. Tämä on niin kuin makea. En mä tiedä, kyllä mä itselle. Mähän vedän valurautapannulla muutenkin. Lämmität sä klapeella? En, mutta siis just sitä rupesin taas katsomaan, että hitto, jos hormi on kunnossa, niin tuossahan on mahdollisuus alkaa kaataa halkasäkkiä sisään. Tässä on remontoja unelma ihan selvästikin. Tämä on muutenkin vähän tämmöisessä kunnossa. Make on se, hyvän että hyvännäköistä lankulattiaa ja
tsekkaa tuon pohjapiirustuksen, niin sä huomaat, että tuolta porraskäytävästä niin aukeaa tähän tilaan kaksi ovea, mikä tarkoittaa, että on alkuperäisesti ollut kahden asunnon. Eli tiedät sä, sulla on, niin kun, mä en tiedä miten se kategoria on mennyt, mutta toi on varmaan toi sisäpihan kämppä ollut palvelijan asunto. Kyllä. Tai jonkun tällaisen maltamuuttaneen työväenluokan edustajan. Mm-hmm. Ja sitten mä en tiedä, kelle toi keittiökoppi, että se on vielä siitäkin sitten alaspäin. Kuitenkin saa, että sä katon pään päälle. Ehkä näin. Mutta nyt ei ole porvariskotia suunniteltu. Mutta se on ollut tietysti toinen linja punaisen kaupungin osa ytimessä, niin ei kai siellä porvari ole muutakaan pyörinyt. Eihän tuonne mahdu flygeli edes. Ei. Mutta siis mä jotenkin tykkään, tiedätkö, tuossa olisi tunnelmaa. Että siis oishan tuo aika larppi. 5000 euroa per neliö on se silti niin kuin, on se silti kuitenkin niin kuin aika kovin. Se on oikeasti vähän remppaa. Niin. Tuosta porvariskämpistä puheella, niin Hesari iski tässä, julkaisi mielenkiintoisen artikkelin, missä he vertasivat sitä, että mitä saisi Turussa Helsingin neliöhinnalla. Näin joo, näin. Ja Turussa muutenkin, siellä oli esimerkki jopa Helsingistä Turkuun muuttaneesta daamista, ja sitten kertoi, kuka ihanaa siellä on. Nyt on tilaa. Hmm? Mulle pisti silmään se, että kun tässä nyt sitten Helsingin Sanomat tekee sisältöä Helsingille, ja me tiedetään, että neliöhinnat rupeaa keskustassa olemaan 10 000. Me tiedetään, että ihmiset keskimäärin asuu jossain 35 neliössä, eli jos sulla on kaksi aikuista ja kaksi lasta, niin sen pitäisi olla jo yli 100 neliöä. Joo. Niin sehän on yli 1 000 000 kämppä. Ja tällä hetkellä Helsingissä on myynnissä 150 jotain kappaletta yli miltsin maksavia kämppiä. Ja se skaala jatkuu aina johonkin 6-7 000 000. Niin Hesari on nyt ystävällisesti sitten kuitenkin laittanut tämän oman sliderinsa tähän loppumaan tuohon 1 000 000, millä saa sitten sen 110 neliöä töölöstä. Niin siinähän on, toimittajan tulkinta on se, että sä olet yksi iso paska, jos sä haluat jotain tämän yläpuolelle. Joo, se on tämmöinen, että toimittajan liksua nyt ei tule mielenkään, että voisi ostaa yli 1 000 000 kämpä, mutta hänelle on joku varmaan sanonut, että on noita kämppiä, jotka maksaa toistakin 1 000 000. Joo, so not. No kato vaan, mutta siis sä oot ihan oikeassa, että varsinkin jos hirveä ytimessä, niin ei 1 000 000, niin jumalauta, se on koiran koppi. Jengihän kusee päälle. Ja jos mietitään tätä sosiologista analyysiä taas, että kun usein puhutaan, että keskiluokka kirjoittaa juttuja keskiluokalle, no tämä on varmaan just sitä. Ja sitten historiallisesti on sanottu, että sulkeistetaan pois, ja ikään kuin jätetään taas mainitsematta esimerkiksi työväenluokka. Et se vaan niinku katoo tekstistä, että kaikki on niinku, tiedätkö, Thaimaaseen kerran vuodessa matkustavia keskiluokkaisia ihmisiä. Thaimaahan. Thaimaahan, anteeksi. Mm-hmm. Tai ehkä se pitääkin sanoa Thaimaaseen. Kaikilla on yliopistotutkinto tai jotain. Niin kyllä tämä mun mielestä jollain tavalla tämä Hesari sulkeistaa nyt pois sen tosiasian, että Suomessa on taloudellinen yläluokka, jos suurin osa asuu Helsingissä. On aika iso määrä populaa, joiden kämpät ei nyt mahtunut tohon slaideen. Hei, nopea läppä. Kimi Räikkösen kämppä, kun hän osti sen Jussi Salanojalta, pisti saman tien myyntiin. Hintapyyntö 14 000 jotain 1 000 000. Toimittaja soittaa hänelle, tälle välittäjälle, että niin ei ole tainnut mennä Kimin kämppä kaupaksi, että pitäisikö laskea vähän hintaa. Johon välittäjät, mitäpä luulet, että jos pannaan vaikka 12.3 000 000, niin tuleeko paljon enemmän soittoja? Siellä toimittaja ideologia ei ihan nähnyt tätä tulevan, koska kuningas on kuollut, kauan eläköön kuningas. Kaksikolmosen kyydittää. B-ly.